Mut pitääks mun oikeesti olla niin mulkku, että mun täytyy nauhoittaa tää? Juu, kyllä. No voi sun vittu. Ei tätä ekaa nyt kannata. Ei kun juu, siis eka justiinsa. No, koska... Miksi just eka? No, koska no okay, otetaan vaan yksi rundi. Hei, mennään johonkin Manhattaniin. Joo joo. Yes, hyvä. Search! Search, ahoi! Kaikki sniperiksi. No siinä ei kauan mennyt. Sniperiksi. Kaikki snipui. Ei mut, mä voin tulla medikiksi. Mä haluan kokeilla, että auttaako toi quick fixi. Tai tuossa revaaja vaamisessa. Auttaa. Kyllä se auttaa. Auttaako? Aika varmasti. Ainakin jos sä käytät sen quick fixi Uberin, niin se on niinku instantti tulos. Juu. Mä ajattelin sitä, että jos mä sillä kokeilisin tulla. Ei se paha. Kolme snipu ja quick fix merkki. Mä voin Hevin kanssa tulla sitten. Etkä. Älä nyt Lassi heti luovuta jo. Eikö ottakaa te nyt, ottakaa te snipput. You're the wrong noobs. Vaikka mä ympäri huuetan chatissa. Uli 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 uli. Medic. Sending gliding. Jippikaijei. Mä oon sniperistä. Sit se lähtee jo. Nel. Mutta quick fix ja noin. Lassi. Oo. Lassi nyt loppu tommone. Set of free. Joo, vaihda heavy. Ei, miksi? No me... Jaa, odotamme tuolla. No, mä olen silti joka tapauksessa quick fixillä. Kato! No niin, älä sinne tyhjää. Oh, siihen on! Viel! Yes! Lisää snipuja! Koska toi meidän demo lähtee? Done with trolling. Ei Lassi, älä luovuta! Okei, millä mä tuisin? Enska paikka ois vappaa. Juu. Joo, minä hänen enskalla tuun. Mäkin olisin voinut mennä enskaan, mä oon jo loistava. No millä Tomi sit tulee? Scoutin paikka, mut scoutin paikka on vapaa. Räs pistin vaan. Hallitteko sä Tomi scouttia? Tomi on hyvä scout. Mä en jaksa. Mä oikein jaksais. Helpter paila siellä. No, fuck. Jos mä nyt siltä. Jos mä nyt kerron. Meidän mieliksi. Jo, nyt meillä on pitkä... Nyt meillä on pitkän päälle kaikki, mitä me tarvita. Jopa jipikin jei jo. No, se nyt on ihan yksi vitu sama, millä hän menee. Miks mä poistuin kaupasta? Jäädä. Kato Lassi, kato. Nyt sun toivomuksesi on vastattu. Toi demo mä en vissi tykkää, että mulla on quick fixi. Oh. Ei hän sitä päätä, minkä sä otat. Kyllä on että valittamista. Onko sulla killstreakki siinä? Oh, professional. Mä kattelin kerran, kun se välillä välkkyy tolleen violetiksi. Mhm. Ah, eksy. Se odotas tällä hetkellä... odotas sitä on... Strange. Quick fixi kaiken lisäksi.
saaks Janne dispenseri vähän tänne päin? Jop. Noho johonkin vai? Siinä ois aika näppärä. Ollaanko me valmiita? Yes. Jatkas. Ai ja. Se fucking poni sinne seinään. Se on aika kiukkuna. No niin on. Who is not ready to medic? Tomi ready to. Blocks tää demo ei oo vielä. Giddy up. Ja se kuolema tonne. Enemmän experience sillä on yksi touri. Okay. Wait. But I have more experience and... Oh my god. Se mikä ei ole. Well done. You've all made Saxton proud. 5, 4, 3, 2. Se kirjoittaa jotain kirjaa tuolla. Niin kirjoittaa. Giant Scout. Mitähän näin. Mä en enkä auta tuota. MGL, kun se liivaa kuitenkin. Ai! No! Do not pass! Ai saatana, se melkein tappuu. Die! Soldier is dead! Ai! Voi vittu! Soldier is dead! Ai! Ei muuten mitään, kun hän osti itses takaisin, vaikka mä aloitin jo hiilaamisenkin. Silleen, et joo. Okei. Okay. Sä haluis käyttää rahaa. No, ihan sama se mulle. Se on hänen asiassa. Niin. Nipuja. Kyllähän tuolla on iso scout. Giant scoutti, jo. Pitää heittää marki siinä. No, en sit heitäkään. En ois halunnutkaan. Ai vitsi. No, älä hetä. Pongita mua tuon. Ai per... Tirun. Ai, snipu. Nope. Vittu, mut sillähän on kritit. Sillä on kritit, joo. Mä unohdin sen kokonaan. Se miski pysyt. Hei. What? Ai toi löys. Miten hän on mukaan ansainnut? Security alert. Tää lähti hyvin. No ei oo. No ei se mitä. Meitä on yksi sticky trappa. He's a bad medic. Bad medic? Yes. Horupu. Juus on huono. Hehehehe. Sä oot huo... siis... Huono medic. Juus on huono medic. Se on sticky trappa. Vitsi Juuso. Voi vittu. Voita edes. Goddammit. Yritä Ei, se oli se toinen. Se oli se toinen, kun lähti helvettiin. Mä voin sanoa. Joo! Lähtee varmaan tän jälkeen. Sergeant Fortress has joined. Lassi, ammuks joskus tänään. Hei, mä viittin ammusta, kun sillä oli... Ai niin, joo. Ai! Hei, Juuso! No? Oh. Kinda busy! Any day now! Joskus se olisi ihan kiva. No eihän toi sinne ei. No ei. Nope! Mie se ei osaa mitään. Mä pitu meleetä täällä demon pieni. Moi! Passi nyt ylös! Sattuuks tää jotain? Kiitos Tomi! Ei! Eikä Giant Pyro nappas mu. Okei, okay, ehkä tää quick fix ei oo mikään maailman paras tänne. Mä ei toi nyt quick fixes tuo kiinni. Nei mu kato ku... Mu ku quick fix jos... Sille et... Kyltä niin porukka saa ressattua nopeemmin mut... Sit taas toi damage outputti no ei oo niin hyvä. Au! Ai saatana! Ai sa... Aa! Joo. Ne vähän niinku... Ampu mut kesken hypy. Okei. Okay. Hei, $7 jossain. Häh? Jutus. Häh? Taas yksi sajantti. Tänne mä haluan Uberia. Kaksasen.
Täällä on diis hilaksi. Mä hilalla siin jo. Tänne alas, taakse. No itse asiassa se saattaa tästä ylhäällä. Taas yks säijäntti! Kyllä me tää rundi vielä voiteta. Joo, se hiilaa sua pystyy ylhäälläkin. Ui juma. Ai. Kyllä center. Oh no. Janne, mä en nyt... Okei, nyt mä pääsen ressaamaan. No, ei oo paljon. No mä ressaan jo. Kiitti. Ai ai ai. Enempää saa sentril rakentaa. Au. Ehkä. Näköjään mihinkään. Näköjään. No ristamma. Tuossa on pommi vieressä oli. Jees. Ai, nipuja. Niin, vitsi on snipu. Voi vittu. Liekkiluks meni. Jep. Ah! Hei. Ei. No mihin sä nyt kuolet? Hei tak... Ai! Au! Mikä siellä on? Takan oli! Mä siirrän sit vähän taaimmas tän diisman. Mitä täällä on paljon? Nam! Tosi mulla on Uberikin ihan just valmis. Ei oteta riskejä. Eikö se dispenser hillas vaan? Ei se oo. Ei kun se on täällä alempaa. Aje! Mä liikutan sitä. Somewhat threatening! God. Anoksia. Vois ottaa. Joo. No ei siellä ootko noin enää. No. No silti. Noni. Kyllä kaikki rahat tuli. Saatiin. Joo. Ei, 20 revenkiä. Ei te siltä välttämättä niin huonosti. Nyt se kirjoittaa jotain toi meidän demo. Jep. Vois sanoa. Mä voisin kiusata sitä. Se ei tykkää musta. Mä menin sanomaan Siljoon, niin kiusat sitä. Vähän lisää. Jep. Mä pääsin sitä. I'm gonna do things my way. Oh, I'm going to murder so many robots. Hetkinen. Se on Crash Beast. Onhan mulla liekit silmissä. Yes. My hard-hearted friend! Oh my god. Oh, Uli. Sexuise. Mä oon kuvella tuon nurkossa. Nurkossa häpäimässä kyllä. Ai niin jo. Mini Sentry of Doomness. Oh no. What? Nyt jo. Kirjus, Lianne. Joo. Se on niin turhaa. No jos se saa aggrot otettu. It is good. You suck. Se on hyvä. You don't need them doors to be pro in this. Shut up. I do things my way. Mulla on 12 rakee, mä voin vitu one-shottaa, sä ootte heavy. Deflektori. Big ass silviä. Mitä sieltä nyt tuo? Mustalaisi. Demo knightte. Wiiha! Se meidän demo on. No, vaskaa. No, ketä vittu kiinnosta? Mä hävitän. Ei ollut, ei ollut. Ylhäältä tulee sit noit giant snipui. Ja sä sanot, et mun oli itten sen, no. On turha. Ai niin, niillä on medikit. That might change things. Niin, ja se on sentri kuoli jo. Niin, kato nyt. Vittu toi demo on paska. Tää piko. Niin on. Se on ihan peruseesti. Se tulee, tuot tulee seuraava jo. Hyvä. Sentri booster. Ai! Ooo! Oh. Täällä on rahaa sitten. Sentri booster, Janne. Joo. Verve la verve. Rahaa aina. Tomi tuolla edessä on rahaa.
Joo, joo. Jättäkää Janne Disp rauhaan. No. Not the dispenser. Oo, joo, tota vastaan mä en oo menossa. Ei täällä joku iso. Iso no, siellä on se fucking Luxman, mut sitä vastaan minä en oo muuten menossa. Joo, joo. Ei tässä joku spy. Siis oikeesti, tää Demoman ei... Se niinku heitti yhdestikin näihin... Ei, tuolla on femma. Siis se kuolee. Mä muistin, että vaikka toi Demoman ei niinku... Se heitti yhdestikin, ja that's it. Ei se niinku ois kattonu, et kuoliks noin kaksi Demokanaittia tosta. Aijaa. Saiko dissun tähän? Ooo, varolassi. Jop. Vittu toi minisentry of doom tekee tuo hirveen. Sieltin. Hirveen. Saanko sieltin? Joo. Niitä sieltiä. Minisentry tekee tuo ihan massiivista mittaa. Sillä on täydet HP. No joo, se damage koko ajan tuolla sivussa. You say it's a useless. Joo. Tekee. Tekee nämä. Läpsyykö sun kunnon sentry? No on niin kai. Soltaa mitään. Ja kohta ampunut itseltä ja kaikki kuudit pois. Au. Incoming spy. Tommy, it is not your. Was not your. Jossa on jo yksi dollari, missä? Jumalauta, jos on jostain spicesista, kun joku on jättänyt jonnekin. Ei oo, mä tapoin ne kaks paissia. No. Mä näin ja nappasin ne rahat. Fuck. No, ehkä se sieltä. Paiskee. Ai! Aaaaaa! Tää. Noni, se katos. Noni. Suoraan muna kai. No totta munassa. Mites muutenka? Eikö men... Eikö se ole vaan se yks kumemmista? Katta nyt. Otetaan sit tämmönen liike. Ja no, sitten kun seuraavan kerran ressa. Kun mulla oli MVM loadoutis vielä, niin... Toi... Plutz aukeli. Saiko sieltä? No. Mä olen se. Mä tulin tänne just takaisin vasta. Odotan nyt sekunti. No niin. Yes, box. Yes, box. Yes. A baker. Moi. Hei, Uberia. No, paikka. Jette paikka. Joo. Yes. Good shot. Joo. Aisse joo. Kattokaa, ettei mun selkään tuu ja Demomanni tarvitsee. Tosa on. Ai. Ai. Janne, nyt ylös. Tää on kans paikka. Tai sit se ei ollukkaan. Fokusta sun dispenseri eikä vaan. Justiisa. That's one way to do it. Hei, merkit on matalana. Ai. Kiva kun toi bugaa toi. Uustaa vittu toi paska. Pakko ressata. Ui. Ai jaa, okei. Okay. Hei, listo teleportu. Tää works. Banani. Se yksi fucking dollari. Se yksi hei, dollari. Miks mun... Miks ei tää vaihda Plutzaugeria pois? Jos sä haluat. It doesn't love you. No voi sun vittu, mennään sit tälle. Ei se muuten mitään, mun kun noit jäkkeen vastaan olis ihan kiva se Heatriikeni. Mm-hmm.
Tää on hyvin laitettu dispenser, mutta nää. Tuo nurkka on hyvä, mutta sitten tuolta sivusta pääsee. Pitäis olla aina joku demo esim. Tai solttu tuossa nurkkaan kanssa varmistamassa. Mm-hmm. Lassi, kuppas olo overhealiin nyt. Tai haltiin kaiken kakkes tässä. 525. What? 525 HP. Okei. Jos sieltä tulee pikkupaskoja kanssa. Hän käytti noin stikin. Okei. Okay. Mm-hmm. Okei, okay, vittu. Good job. Hyi saatan, mä oon unohtanut kuin hirveä tää ampumisnopeus tässä on sitten täpissä. Mitä hän oli supportti? Henskoja. Tuohan se on jo, mä menen hoita. Joo. En meikään! Vittu se saa nopeeta tuolla ylös. Niin saa sen ihan vitun nopeeta. Joo, voi vitsi. Oli silleen, että siellä on toinen kyllä. Vittu! No, älä nyt! Käy se näinkin. Hiilaksen Juso. Ota nyt tässä on demo kun tekee kuolema. Kaikkia vähän se. Nää siinä on rahaa! Tomi! Emma meni. Aaaa. Oho. Sai saataan pari unkari. Mut lähtee boosteriin. Mitä? Häsi! Mitä? Say what? Boosteri rahaista vittu. Oliks se medikki vielä tuolla? Ah, siellä on uuspe. Enska. Kato, siinä onkin. On kai. Ai. Älä nyt he... Älä nyt Lassi he... Missä se ensko? Tuolla on. Ranna se ensko. Tuolla on tapa. Eetä... Sol... Mä ja Solttu saatiin jo. Teittääks tuon rahat sieltä? Joo, otettiin sieltä. Totes tuolla on toinen meidän takana. Ai. Ah, vittu, boosteri. Tässä on yksi. Ei voi mitään. Ei spawnan. Quick fix won't help, he says. Panoksia tarvitsen. Ai. Freedom. Ja demoja. Mikä siellä on? Ihan. Demoja menee. Mulla on 30 vihreä venkeä ammoni. Mä ja Lossi ollaan jo täällä. Okei. Okay. Solttu oli täältä. Hei, täältä tulee taas yksi. Mä sain sen. Missä? No. 8 ollaan missä? Joo, no EVV. Ei jopa. Vittu, tää meidän skoutti on ihan vitusta jälkeästi. Mm. Älä. Älä. Tomi on hieno skoutti. Au. Kui, voi, jo, jo. Voi! Oikeesti pyro reflektas tää meidän Salt Rocketin muu. For fuck's sake. For fuck's sake. Tomi täällä ylhäällä on ihan vitusti raha. Taas kerran. Missä booster meni? Siinähän se. Mm, otan tosta nopeesti. Pari uppia. Yes. Overheal expert täysillä. Tää jähtää varmaan. Oi. Apua. Ylhäällä on sitten dos. Joo. Ah. Thank you, Arthas.
mitä mä tein. Mikä tota hidastaa? Tomi. Kiitoksia. En minä sitä hidastamaan pysty, mutta kun... No. Se näytti siltä. Bronssi! Räjähtää sillä. Ei tappanut sitä. Sillan alla. Koska sillan alla. Niin, mutta I'm surprised. Sitä scouttin aloa terästä. Näin kyllä tappaa nyt ihan joka kukkolaa. Mun mielestä se on ihan hauskaa. No sitten kun... En tiedä. Sit kun ne rahat on tyyli yhdessä paikassa, niin sit se on ihan jees. Jep. Tuduu! No niin, tämä papas. Nyt mä en tehty mitään. Tällu sottis. High explosive sottui. Mikä sieltä tuli? Pallo! Ui! Pallo! Scoutteja tulee ylhäältä. Moi vitsi. Mut ne on supportteja. Niin on. Ei kun niistä tulee silti raha. Voi silti ylhäältä. Ne paskoa. Kyllä jotkut supportit pudottaa sinä tämän vähän. Joo. No niin, demo. Demo! Ne demo kattoo näitä scoutteja. Niin just. Voi sitten Janne hoitaa. No niin. Otetaan touriin. Juuso. Häh? Joo. Ilmi. Thank you. Eikö se oo kiva tää nopee hea hiilaaminen? Joo, no, se on ihan vieheksi. Lähdät pulloon tässä kohti. Jep. Fassi! Saako slovi? Mulla loppuu panokset vaan. Ah, damn. Mä otan niin nopeita. Joo. No tossa on toi dispe. Hyvää päivää. Lollassi. Mani! Et se nyt, Janne, kuole! On vaan, että kuolee toi. Sentri. Your face. Yeah. Hän on salas. Hui! Au! Jaha, hello. Ai. Ai. So much always. Okei, okay, then. Money! Sen on vielä täällä. Ha! Money. Where is money? Se on ne ylös tapettu, eikä haeta. Kasi otan taas. Hui! Onko se sama? Se on se sama kasi. No, mä oli ihan selvästi. Amaa, scoutti helvetti. Se. Yes. Ai jaa, mä saanko sitä kantoa vai? Et ilmeisesti. Hei, Lossi, et se nyt pitää kuolla. Eepä kuolla. Ai jaa, okei. Jei. Haista demo paska. Mä en kyllä nyt halua tappaa itteeni. Ei so. En minäkään. Mulla ei yhtään revenkeä. The eyes. Demise. Demise. Dem eyes. Missä sä, Janne, olet? Siinä. Janne, kato mua silmiin, kun mä hiilaan sua. Kato mua silmiin, kun mä hiilaan sua. I have special eyes. Näyttää siltä, että sulla olisi kaksi palavaa tamponia silmissä. Mun täytyy varmaan tehdä medikille joku pinkki setti. Natsais hyvin näitten värien kanssa. Joo. Vittu, mun täytyy vaikka kuimoina tehdä pinkki setti. Scoutille pitää tehdä ja medikille pitää nyt tehdä. Uljuhurtsentri. Excellent. Hyllinga sentry. Hyllinga sentry. Aa, heti jos mä otan... jos heti kun mä otan quick fixin pojest, niin sit toi efekti lähtee.
That's sad. That sucks. Sen täytyy olla koko seti on ne samat. Ja kaikki on se. Ja kaikki täytyy olla yhtä paljon. Fists of Steel. For real? No sen takia, että pääsee helposti karkuun. Panokset loppuu. Niin. On. Sitten ei oo niin... Sitten ei oo niin onnetoinen. Here they come! Incoming! 5, 4, 3, 2, 1. Mitäs sieltä nyt tulee esimerkiksi? Demo menee. Oh snap. Kriteeriä. No mulla on resistit onneksi täysin. Kai. Sama juttu. He has no team. Joo, moro! And se yks naatti rollas tohon mun viereen. God damn it. Se tuo ylhäällä on. No mä voin sille pitää sen. Miksi mä voin nostaa se leivän kanssa? Eikä tuo soltta. No niin, nyt mä sain tän overdose. Sen leivän kanssa voin nostaa. Olisiko hiukan liian helppo? Ei. Au. Saanko häneen ton merkki? Joo. Nyt se on kaikille herkuu. Ja sit se on kuollu jo. Mä otan tän kahdella. Mä otan ton. Joo. Taas mun minisen Doom teki paljon asioita. To infinity and beyond! Voi vitu. Come on! Mä nyt odotan hiukan, niin mä ressaan tän demon ensin. Noin. Ylhän tulee heveen. Jep. Small vetäytyminen. Tää pustassa sit. Onko se pusta tulossa? Joo, se tulee hitaasti. Vaan sit heti sen. Noni, päijä. Ui vitsi! Vallahos! Ääh! Ääh, snipuja! Not nice. Vitsi. Olen mä tänne. Et sä nyt oo sottu mitään kuollu. Onks täällä nyt uusi pusta vai kuuseeks toi? Se kuse. Toi kuse tosi usein. Vitsi mikä laki. Ai saakeli, toi snipuha tappaa mut. Metsäni pitäisi silti kuole. Hyi! Varo Jussi. Joo, odota! Ei mulla mitään hätää. No nyt tuli. Hei! Mä otan siitä Uberin täyteen. Joink! Hyi vitsi, sieltä tulee toinen lauva. Au. Mä oon scouttikin joukossa. Joo, tuot ylhäältä. Se on Tenrin tänne. Jee, alle. Ai. Et sä... Ai vittu, kun mä kuolen yhteen, Natti. The great. Tomi syö ne rahat. So many nades. Täällä on sitten rahaa ihan homona. Joo. Hyvä. Oistakaa se scoutti, sinun scoutti. No oikeesti ko vittu, mulla on 2 sentriä, jotka ampuu sitä. Räjähtää, varokaa. No vitsikö tää lakaa? Mitäkkiä toi ampuukin mua forssin näkyvää. Voidaanko sä noin sniperit? Joo, ei nyt ollutko yks. Jaha. Tää tulee scouttikin sen. No mä vien takasin ja auta. Tää uus pusta. Jep. I'm already coming to take it. Dammit! Mä halusin Uberin siit, mut ei sitten. Lassi, ammu! Eikö nyt kaadet toi ääni? Ai! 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 Aaaa! God dammit, täytyy varmaan nyt resistei ottaa vähän. Kyllä kannattaa. Eikä kannattaa. Mä sanon, että enskaa on semmonen ainut, millä riittää. Usta, jos saatte tuohon jälleen resisti vaan. Pusta on tulos. Joo. Kolmas sekkaa. Sekkaa yks sekkaa. Aatata mä ajattelin. Uuu! What
Ampukaa sitä joku. Noni. Sniperit nextami. Ei siinä muuten mitään, mut kun tuolla on 50 tota... 2 kappua. Tota mielellään erevenny. Joo. Nyt on revuutu. Trimeni go. Banana. Nyt ei ole mitään väliä, kato. Ei mulla ollut yhtään noita assisteja. Ei kaukka kiillä. Ei, unknown command. Pullet ei ihan vitusti. Miten se konsole tappo meni? Siis pelkkä se pelkkä kill. Ai jos on. Eikö se ollut kautta jossain vaiheessa? Ei, ei se on koskaan ollut. Jossain servereissä se ehkä voi olla. Jos niissä on jostain syystä omana pluginina, et voi chattiin kirjoittaa. Niin. Tai sit vaan tekee painaa iitä. Kerkistä. Excellent! Nice shot, kamerad! I am the Ubermensch! Joo, älkää kysykö, mä vedän sellaista teorikraftaa, missä et uppu. Tän mun uppajien kanssa. Okei. Okay. Checkkaa mun upgrade. Missä vittu sä oot siinä? Yes. No. Päällä tota... Tää kaikkea siellä on. Miksei... Janne, saanko mä kysyä? Miksei Frenchissä ole attack speedia? Niin. Koska mä Janne tos nopottu. Siis se... Se on tärkeimmistä, mikä Enskalla on. Jolle! Siis, Janne, ymmärrä nyt. Sitten... Korjaa nopeemmin. Niin. Mä tiiän se. Mutta suhteessa, Egineerin elinaikaan... Oh god, here he goes again! He's not here 10 seconds before he starts boring us with his crap! Koska se tulee automaattisesti täydessä takaisin. Niin mä itse oon oppinut siihen, että mä oon enemmän mobiili, että mä liikutan enemmän tuota sentryä. Varsinkin jos... We may want to pay attention. This could explain a critical plot point. ...shottaa, mutta hyvällä sekällä tulee 78 tunniskaan. Niin mä enemmän liikutan sitä, on mobiili ja mulla on pieni... Ylipäätänsä mä voin jaksa ottaa nyt tuota, koska toinen on kanssa siinä, että se näyttää, että sä otan tyhmältä, kun toi huitoo kuin viimeistä päivää. Se ihan oikeesti se näyttää niin pitun tyhmältä. Ja se vaikuttaa mihinkään. No, se vaikuttaa kaikkiin. Okei. Spawn, Hars, Happy Max. Ei vittu, Dark. Nice. Saada hengiltä vai? Katotaan nyt. Ylhäältä tulee scoutteja. No sinne kuoli kaksi. Joo, Tomi, menet juokset tonne ylös, sinne ihan ylös. Sinne joo. Kuoli porukka. Ees kiitos sieltä. Mä menen dispenseriin. Kidyy. Hei! Tonne ylös taisi kuolla taas. Joo, hyvinkin mahdollista. No joo. Heittää uuden. Dispe heti. Backbox soltui. Täällä on se yksi spy. Täällä on se yksi spy. Mä otan tän. Ei tuu pustaa sitä. Pyrrystä. Joo. No ahistaa. Oh. Mitä tuu? Panoksi. Ei pysy. Tää on täällä ihan. Yes. Vittu vielä eksin on. Tuli saman tien. Spice, sapping, my setting. Ah, no pikkusen. Siellä sä oot. Vitu homma. Tänne sinne. Kiitos. Ei vitsi vaan mumma. Teisikö se juuri, että mä pystyn Heavin kanssa ampumaan tämän laatikon takaa? Say what? Mä pystyn ampumaan tässä niin. Hei, mä sain achievementi. Nice. No niin jo, koska... No joka voi vitu TF-logiikat. Oi vitsi. What now? Niin mut et se kyllä normei kauhean paljon oo pystyy ampumaan. Oi sarhia.
Hei! Yes. Noita nyt pitää mielessä. Joo. Giant ei vastaa, helvetin pätevä. Ja minkä laatikon läpi? Tämä täällä! Tämä tässä. Mä pystyn taas tampumaan. Epic. Apua! Tuota uppaa tää. Okei, uppaamisessa siitä ois apua. Niin. Mm-hmm. Siinä on kans yksi. No, spotit oh, täällä. Spies. Giant scoutti. Au. I got no idea what I'm doing. Mä kesken nyt. I have no idea what I'm doing. Saada se engil. Mä voin nopeata se, jos sä haluat. Tuo on vähän muutakin. Au! Nyt se menee läpi. Se meni jo. Mä lensin vähän ylös, niin ei se oikein onnistunut. No joo. Mä katsoin, että täällä ei oo taas rahaa. Ei! Spice! Niin on! Mun kimpus oli. Ai perke! Hyi vittu soukki, ei varmaan mene lähellekään tuolta. Sinne vaan. Missä on kolmonen? Jes. Jee, yeah, pystyy jo läpi. Ihan ihan. Täkä. Yes. Spiceja. Joo. Älä se kato sellusta. Siellä on sun kaverin nosta. Jossain. Tänne huomaa. Se mikä on laki. Mä en edes osunut tuolla maille. Spidenpaletus. Joo. Ah, tuho. Hyi vitsi noi kryttihetit. Hyi saatan! Vitsi. Nope! Ei muuten käy! Thank you. Jay. Se spy on sit täällä vielä jossain. Joo. Se on siellä jossain kaupana. Ja vedetään sit Tomi toi sentripusti. Vittu, nyt mulla ei oo kyl... Oi vitsi. Passi onneen matkaa. Tuu hältä. Meillä on toi demo tossa noin. Se saa noin aika hyvin vedet. Joo, ja mä heitin suhun quickfixinkin. Jee. Lassi, yks scoutti menee läpi. Ei me. Okei. Okay. Spanokset. Ah. No mihin sä nyt lennät? Ehks. Ja taas pusta ja uus... ...teili. No sit tule! Missä on? Te pustanko? Ei tarvitse huolehtia siitä. Jep. Spas! Juuso, it is not you. Toi jos vai? Vai onko? Oho! Mä tuon alha. Yes. Mä tykkään sitä, että mä laitan tänne näin minisentri, kun ne menee aina säppäänsä. Joo. Aidota se. Siinä on kaikki herrat. Mä saisin tuu. Tuli noin bonkkiskäyty. Onko näin? Joo. Mikä me? Spies are here. Mä voisin melkein ihan yhtä hyvin olla voista tehty. Mm. Janne takaa tulee spy. Jan takaa. Tasa, tässä on. No niin. Sä oot siinä sentrin takaa, niin sit sun takaa, sentrin takaa. Mites auttaa? Whatever. Viekä kuveit. Mä oot ihan kadet. Arvakkaas paljon on sentrillä tappoja ATM. 68. Ei nyt niin vähän. Annetaan sen verran jeesiä, että se ei tuhoutunut kertaakaan viime rundissa. Aha. 100. Ei oo 100, kun vaan 182. Ei ihan niin paljon. 125 ja 9 assistia. Tää ei paha. Se on ihan juniori vielä. Niin, mutta huomio on se, että mä saan... Mä en oikein tiedä, miten menee ton minisentrin kanssa, mutta mä saan tyyliin yhden kolmas tai yhden neljäsosa aina revenkeä, kun minisentri tuhoutuu, vaikkei se tuhois ketään. Hmm. Harvemmin pääsee edes lyömään. Mä otan nyt yhden täpän sitä ATAX-piitin, että lopas se itkemisen. Pitäis olla täynnä jo. Näin. Mutta tehdään se tommonen pikkanen palvelus. Kyllä se nyt Tomi laittaa.
No kokeillaan. Ei mä näe sitä. No niin. Aa, ei mun rahat riitä. Oh well. Niin onks se vanha vielä? Joo. Ei. Ei. Se on uusi. Näkö, siis näekö tehoja? Tää se Tomin uusi spray. Missä? Tässä pitäis olla. Ei oo. Tää näis sit. Oon. Se on ois... Hei, onks tää? Ei, kun se on juus. Juu. Se on Lassi, että mä en näe sitä Lassi. No, ei kun se ei osku. Wow! Sitten 9 teleporttia so far. I'm ready to fight doctor. Vittu Tomi, en mä voi hiilata sua, kun mä liikun liian nopeesti. Koska quick fixi. Mindfucks! Mindfucks! Ai niin jo. Mikäs tää nyt oli olemassa? Se tulee noit... tulee hetkinen toi... Giant Reflector Heavy ja sit se, sille tulee kaverina noita solttuja. Noita solttuja. Noita. Noni, kato! Noni! Niipä! Lassi eteenpäin. Rohkeasti vaan. Mä en mä sit maksaa ammoa ottanut yhtään. Joo, mut kato. Raiskata nyt tämä ensimmäinen litani ainaskin. Raiskaa se Lassi. Ja panokset loppuu nyt. Selvä, sit pakkii vaan. Lassi, laatikon takaa! My love, don't you go away. Mä otan ton Boo Starkki. Ylhäällä on Giant Scoutteja. Ui, vihin se lens. Ylhäällä on Giant Scoutteja, varuka. Eep, mä siirrän kaikki. Mä ja Lassi hoidetaan nää soltut täällä. Mä hoijas Scoutin. Ah, siinä on bussit. Varo. Liikkuu. Oh! Cyberi Tomi, meneks hoitamaan? Hei, annas mulle Uberia. Okei, okay, varmaan. Vitsi, mä ammutaan. Voidaan se kaatua. Mä yes. Otan tää. Pustan tästä. Ja. Ah, ota vai. Okei, hyvä. Jesse, mä sain Uberin jonkun verran. Okei. Okay. No niin, mä tapuin. Jos sieltä tulee noit krittisoutui. Mä menen tuon solturissa. Ampukaa mua, ampukaa mua. Shoot me, shoot me. Fuckers. Kirek shittoja. Hei, hei. Tuo vitu sentry blokkas, jos medikki tässä. Tuli tää sentry eteen, se ympyrä. Tomi, jos kiinnostaa, niin täällä on rahaa aika hyvin. Ah, siinä sä ootkin. Mä tiedän. Tuolla on ylhäällä snippu sitten kans. Au! Se raho. Tää on viimeinen veivi kummeskin. Joo. Ai mä kuolen tänne! Et sä mitään kuole, saatana! Lassi, mä en anna sulle sitä vaihtoehto! No sleeping on the jaw. Has he taken this? Joink! Yes. Mä voin plakata. Jaa. Mitä tää tapahtuu? Ai! I am bully! Tuo ylhäällä on enska kohta. Te tulee noit... Tää tulee kauheesti enska. Juu, ja tuot tulee noit giant heavyjä. Ne on ne squishy. Ahoja boost. Mut silti. Talo alussa on vitusti dos. Joo, Tomi on jo täällä. Vap. Laatikon taksu! Jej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 
Tässä mapissa on kiva olla ensin. Toinen, not so much. Pistetään nyt vittu luvuaks. Pistetään nyt. Däkä. Au. Janne, onks sulla paito vei tuu veitele? Pitäis olla. Jes, hieno. Mä otan tapusta. Joo, mä menen nopeasti käymään spawnissa. Kaupassa.
Sitä tulee paskaa. Tehdään tästä vähän mielenkiintoisempaa. Klik, klik, klik. The bomb is clear. No, otetaan tosta vaikka. Tollaset fortelols. Hopsan. Hei, Lassi. Hello. I bet you will like this. Koijaks sen boosti? En mä pysty tää päästä. Katsotaan kerkeen. Oh. Kyllä mä saan hoidet. Tai sitten. Tai sitten. Ei ehtinyt tulla täyteen. No ei se mitään, korvaa se tällä. Täkä, täkä, täkä. Ahoja. Ei se oltu silmät taukinut. Mitä paskaa? Paska kohtee miljoonia. Mä aika monesti jouduin ampuu sen soltuun selän takkaa ensin. No joo. Onko yks sulla vielä? Ai. On mulla yks vielä. Tästä ei kohtaa, okei. Niin, ei, mutta toi viimeinenkin tulee tuolta jo. Ammu nyt, kun su... nyt kun saat. Niin, ammu nyt pian, kun pystyt. Ah! Voitpäätille! Jaa. Jaa, kukaan tää taas vaihteeksi. Yes. Hän sai tourin valmiiksi. Ei vittu, hän sai jotain erikoista. Killstreak, sanonta mulla. Professional luuskannon. Killstreak luuskannon. Niin. This works nicely. Yes. Nyt jotain nätti. Okei. Okay. Toinen. Toimi. Sä klassi jotain jo. Outo. Ei sitten. Tomille. Nope. Se on vieläkin velkaa, mutta se on kaksi itemi. Entäs tää meidän? Mä vielä tiedä, mihin mä tarttisin, kun mulla ei mitään kittiä, mitä tehdä. I don't like it, but this one is mine. Yes. Sä nyt mitään kuole. Arvokkaa, paljon tuli tappoja mun sentryy tässä lopussa. Kaikki no. Kaikki. 199. LOL! Ei paha. Not bad.